kiitos. Mitä me puuhastellaan tänään? Tänään äänitellään lauluja kappaleeseen Vihaan suomuja. Kyllä. Seuraava EP käsittelee kalastusta. Kyllä, ensin kummitusjuttuja, sitten kalastusta. Näin se on. Katohan. Herra jestas. Onko täällä jo joku? Mr. Jestas. Hello. Hello, hello. Olette piilokamerassa. Joo. No. I love that. Just kova. Se on tosi hyvä. Joo. Se on tosi hyvä. Ja just sopii tähän Siis joo, oikeastihan se Joona laulaa mun. Tekoälyllä sitten Niin, avaa plugari. kyllä. Joona vetää purkkiin. Smördi, smördi, smör, ei se siitä. Mä kyllä söin mahan niin täyteen, että... Meillä ei ole mitään kiirettä aloitella. Mutta voidaan kokeilla. Sitten tulee hyvä soundi, kun mahaa tän. Niin. Seuraava. Joo. Joo. Kai mun pitäis muistaa, kai mun pitäis tietää, kai mun pitäis nähdä sut joo, niin mun pitäis. Kiva. Niin Vittu, kutu, tin. Se oli siinä. Hyvä. Tästä tulee mestariteos. Pitäis muistaa. Joo, Kai. Kai, toverimme Kai. Onko mulla päässä pakkaa? Joo. Jos joku siis miettii aiemmin, että mitä kaikkea me täällä tehdään, niin muun muassa tämmösiä hommelationeita. Editte. Kyllä. Studiopäivä takana ja huomenna takaisin. Ajattelin tosiaan alkaa tekemään tämmöstä studiovlogia. En tiedä missä vaiheessa ehdin näitä videoita editoimaan, mutta jossain välissä toivottavasti ennen kuin biisit on maailmalla. Ennen tätä editoin meidän mökkiviikonlopusta videon viime viikonlopulta. Niin käykää kattoo se, koska se on tässä vaiheessa tullut jo ulos ja löytyy samalta kanavalta. Me tehdään nyt siis 5 biisin mittaista EP:tä Aava Audio Studiolla Juho Lapinlammen ja Joona Pirilän kanssa. Ja yksi biisi on jo valmis, toinen on kohta ehkä huomenna jopa valmis. Ainakin melkein. Mun pitää ehkä äänittää himassa vielä jotain stemmajuttuja. Meidän työskentely toimii silleen, että mä teen biisit ja esituotannot itse ja sitten mä tuon ne meidän tiimille ja sitten mietitään, että mitäs voitaisiin tehdä, että nämä biisit tästä niinku valmistuisi. Että mitä ne tuotannot vielä tarvii. Ja sitten Juholla ja Joonalla on semmoista ammattitaitoa, mitä mulla ei ole, ja semmoisia näkökulmia, mitä mulla ei ole. Niin on kokenut tämän työskentelytavan oikein antoisaksi ja ollaan yksi EP, kummitusjuttuja EP jo saatettu tähän maailmaan ja olin siihen niin tyytyväinen, että yhteistyö nyt jatkui. Julkaisuaikataulua ei vielä ole. Se riippuu ensimmäisen biisin kohtalosta eräässä kilpailussa. Ja kun kuulen sieltä juuta tai jaata tai eitä, niin sitten katsotaan niitä ekan sinkun julkaisupäiviä ja muita kuntoon. Mutta tervetuloa kyytiin ja huomenna jatkuu taas. Sitä tuntuu oudolta, kun täällä menee ihmisiä ohi ja mä puhun tänne kameralle. Mä en koskaan totu tähän. Mutta kiva kun katsoit. Ja jos haluat aina ilmoitukset näistä videoista, niin laita ilmoitukset päälle tuosta videon alapuolelta ja ota mun kanavaseurantaan ja tykkää ja jätä kommentti.
täällä taas. Työtapaaminen oli Vallilassa ennen tätä ja kävin tuolla Metropolialla Luovassa syömässä ja nyt sitten studiolle. Juho siellä oottelee. Äänitellään kitarajuttuja tänään. Perus sitruunaleivokset mukana. Ja tuosta Ai, ei enää yllätä. En tiedä, pitääkö lähteä ihan näihin öövireisiin, mutta riittää vähempi. Millaista kitaraa se Juho tänään tarjoilee meille? No nyt on tämmönen Gretzi tulilla. Tätä on hyvä kierrättää. Nice. Sellaista. Päästivät minut puikkoihin. Tee pieni listeninkin. Mä oon kyllä tosi huono tässä työskentelyn taltioinnissa, kun mä nyt vaan kerron, että meillä oli semmonen, että kaikki teki samaan aikaa töitä ja sitten akkarit äänittyi ja Akkarit vaan mystisesti Niin. äänittyivät. ja kaikki kuulostaa tosi kivalta. Jee! Joonakin pääsi tauottamaan välillä. Mikä buuki? Mietin, että onko mulla päässä kakkaa. Eiku joo. Joo. Juho alkaa sheikkaamaan meille. Ja myö nautitaanhan täällä sohvan uunimissa. Shake for me. Shake that, shake it for me. Shake that, shake it for me. Shake that, shake it for me. Come on, Juho. Oliko meillä hyvä päivä studiolla? Kyllä, saatiin hyvä juttu. Kaikki mahdolliset kitarat saatiin. Kyllä. Hyvä Juho. Työstäväsyynä hyvä lähteä nukkumaan. Tai sitten olemaan niin ylivirittynyt, ettei pysty nukkumaan. Niinpä. Maanantaina jatkuu. Kyllä.